nyrkkisääntönä voisi pitää, että istutaan tai seistään tai ollaan aina toisella puolella, kun ne kuljettaa. Ja tässä kun mennään kohti tuulta ja tehdään näitä vendoja, niin silloin ne purjet ja puomi tulee tosi hitaasti niin kuin sen meneen yli. Mutta siinäkin pitää pistää pää alas ja varoa, ettei puomi syö päähän. Mutta se mikä on niin kuin ainoa, mitä kannattaa vähän pelätä, on se, että sitten kun tullaan myötätuuleen ja silloin kun vaihdetaan suuntaa niin, että se puomi tulee toiselle puolelle, niin silloin se tulee jo nopeasti, niin sitä kannattaa varoa. Mutta kyllä me siitä puhutaan sitten ja varoitetaan, että päät alas. Vene käännetään niin, että tuuli rupeaa tulee toiselta puolelta veneeseen. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että purjeet niin kuin menee itsestään. Se on semmoinen pyöreä mylly, ikään kuin minkä ympärille se köysi laitetaan. Ja se pyörii vaan yhteen suuntaan. Niin se auttaa sillä, että kun se vedetään näin, niin sit se ei pyöri toiseen suuntaan, niin sit sitä on helpompi pitää paikallaan, kun siinä on